Joo, mä oon pelätty Rap Terminatori, ja mä auton riimi ja keksineen täydellinen moottori. Ja ihmiset muuttuu sellaisen, kun mä oon iso musta ori, ja niin kauan kun mä oon kuvios mukana, ei voi tulla end story. Me vaan jatketaan ja jatketaan, eikä todellakaan koskaan pidetä yhtään pausia. Kun sä oot mennyt musaa kovaa, alkaa kaikki lähtöä olevan ihmiset tulla kohti sun hausia. Ja vaikka muistuttaisitkin pientä mieltä No Life Born Mousea, meidän musan avulla sä voit alkaa elämästä täysin nauttia. Joo, jos haluatte hyvä tämmöisen skissit, niin mun riimiä toistakaa. Mutta jos haluatte huono tämmöisen skissit, mun riimiä tallitaan sitten voistakaa. Koska meidän ilmestyy sen jälkeenpä hip-hopin vanhusten haastaa, ja alkoi sekin vihdoin kukoistaa.